Tervetuloa Puhana podcastiin ja tänään puhutaan sekä ajankohtaisista että vähän ajattomammista laajemmasta kuvat liittyen tähän Ukrainaan ja Venäjän tilanteeseen. Ja meillä on täällä vieraana kolmatta kertaa Toni Stenström. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mukava nähdä taas. Joo, tosiaan sulla on se tietokirja Valko-Venäjästä ja sitten olet gradun tehnyt Ukrainaan liittyen ja sitten siellä myöskin ä, työskennellyt näillä seuduilla. Ja tosiaan pari edellistä jaksoa käsiteltiin Valko-Venäjä ja Venäjä ja nyt sitten ehkä Tähän Ukrainan historiaa olisi tarkoitus päästä, mutta tässä on ollut aika mielenkiintoisia ajankohtaisia käänteitä ja tapahtumia myöskin. Otetaan kiinni tänään tuohon Takkerin Putinin haasteluun, mutta sitten ihan kymmenen minuuttia sitten, kun tultiin tänne studiolle, niin oli ainakin Reutersilta tullut uutinen, että Navalni olisi kuollut. Niin jos nyt lähdetään siitä, että on paikkansa uutinen, niin mitä tämä voi Mienotaan, mitä merkityksiä tällä on? Jos me lähdetään siitä Navalnin kuolemasta liikkeelle, niin tällä hetkellä hän virallinen tieto, mitä on tullut nyt eri Venäjän tiedotusvälineistä ja mikä on hiljattain tullut Reutersin ja BBCin sivuille, on se, että tässä olisi ollut lääketieteellinen syy, että hän elimistö olisi pettänyt. Mikä voi tietysti olla ihan täysin mahdollista, ottaen huomioon sen, että millaisissa solosuhteessa hän on ollut viimeisten kuukausien, viimeisten viikkojen ajan, mitä siitä tiedetään, mitä on ollut kuvamateriaaliin, niin hän on näännytetty, hän on kidutettu, hänen ei ole annettu nukkua öisin. Ja luonnollisesti tämmöinen kuormitus, jos se jatkuu kuukausikaupalla, niin voi lopulta johtaa siihen, että elimistö pettää. Se on ihan mahdollista. Mutta mä välittömästi kiinnittäisin huomiota myös siihen, että nyt tasan kuukauden päästä on Venäjän presidentinvaalit, josta on jo hiljattain poistettu yksi varten otettava vastustaja, eli Boris Nadezhdin. Ja nyt sattumalta Navalni pelataan sitten kokonaan ulos pelistä. Niin onko tämä ihan pelkästään sattumaa, vai voisiko tässä olla myös joku käsikirjoitus taustalla? Niin, ajatus mikä herää tuosta Venäjän presidentinvaaleista, niin on tietenkin, että no Putin varmasti tulee voittamaan, niin siis se, että oikeastaan, että mikä, mikä vielä on se motiivi, että halutaan sitten ihan jopa mahdollisesti tappaa näitä oppositiohtoja, jos nyt ajatellaan, että nämä on ollut vaikka murhia tässä useampikin, niin mikä on vielä se ehkä motiivi sitten siihen, että kyllähän voisi just pitää sitten, tai je, varmasti Venäjällä on kokemusti vaalien järjestämisestä niin, että saadaan se Putin sinne presidentiksi ilmankin, että tarvitsisi murhata, mutta mitä se näyttää vielä? No tässä viimeis, kun tavattiin, niin puhuttiin paljon Prigozhinista, joka oli tällä vielä elossa. Hän oli tämän juhannuskapinan järjestänyt ja mä puhuin jonkun verran siitä, että hänellä kuitenkin oli ihan oikeaa kansansuosiota Venäjän sisällä. Että monet olisi voinut nähdä hänessä tämmöisen uuden johtajan Putinin tilalle. Vastaavasti Navalnilla oli ihan todellista kansansuosiota ja selkeä halu johtaa Venäjää. Mikä on johtanut sitten myös teorioihin siihen, että siitä, että Kremlin sisällä jossain Putinin sisäpiirissä olisi ollut tahoja, jotka on kuitenkin halunnut pitää hänet elossa. Et kuitenkin, että hän olisi vankilassa, vankeudessa, mutta että hän olisi siellä niinku tarvittaessa käytettävissä, jos ja kun Putin väistyisi. Mutta nyt tällainen skenaario ei ole enää mahdollinen, jos pitää paikkansa tämä uutinen, että hän olisi kuollut. Hmm. Eli onko kyse Kremlin näkökulmasta tämmöisestä varman päälle pelaamisesta, ikään kuin ne semmoiset hahmot, joilla on vähän semmoista orastavaa suosiota, niin Putinin näkökulmasta otetaan varman päälle ja pelataan heidät ihan totaalisesti pois. Joo, mun mielestä tämä on ollut hyvin selkeää esimerkiksi tämän Nadezhdinin kohdalla. Et kun hänellä alkoi olla selkeää kansan suosiota, hän sai kannattajakortteja, niin sitten tämä tietysti tehtiin sinänsä vaaliteknisiin syihin vedoten, että näitä kannattajakortteja hylättiin, että väitettiin, että siellä on joku numero tai joku kirjain, kirjoitettu väärin, että sen takia hylätään ne. Mutta todellinen syyhän on se, että tässä olisi ollut ehkä ihan todellinen vastustaja Putinille, joka on myös sanonut avoimesti vastustavansa sotaa Ukrainassa. Mm. Ja Toihan kuulostaa siis, no tietenkin hurjalta, mutta myös se, että indikoiko se siitä, että siis kun puhutaan aina tästä Putinin todellisesta kannatuksesta ja siitä, että voidaanko esimerkiksi saada luotettavia kyselytutkimuksia Venäjältä tai muuta, mutta että ainakaan tästä voisi vetää sen johtopäätöksen, että siis Putinin lähipiiri itse ei ole niin varma, että, se on, että hänellä on ylivoimainen kansallinen suosio ainakaan, koska nimenomaan joudutaan tekemään tämmöisiä toimia. voi voisi ajatella, että jos hän olisi erittäin luottavainen omaan suosioonsa, niin silloin tämmöisiin toimenpiteisiin ei tarvitsisi lähteä lainkaan. Kyllä. Ja tietysti taustalla on, on se, että tämä sota, joka on kohta jatkunut jo kaksi vuotta, niin se ei ole vielä ihan hirveästi näkynyt tavallisten venäläisten arkipäivässä, mutta se näkyy enemmän ja enemmän siinä. Ja esimerkiksi Ukraina on ottanut nyt yhdeksi taktiikakseen sen, että se iskee esimerkiksi tätä öljyinfraa vastaan Venäjällä, joka on yksi tapa vaikuttaa Venäjän talouteen ja vaikuttaa ihmisten arkipäivään. Vastaavasti Ukraina on tehnyt näitä drooni-iskuja, jotka se on ulottanut ihan Moskovaan ja Pietariin asti. Niin näissä, näissä tapauksissa, tavalliset ihmiset Moskovassa ja Pietarissa, jotka aikaisemmin ei ole kokeneet, että tämä sota juurikaan koskisi heitä, niin saattaa alkaa miettimään, että onko tässä järkeä. Ja Putin on kuitenkin henkilö, joka toistaiseksi on pyrkinyt pitämään nämä suuret kaupungit tyytyväisinä. Että esimerkiksi moskovalaisia ei lähdetä mobilisoimaan sotaan tai pietarilaisia suuremmissa määrin. Että pidetään se sota vähän niin kuin maakuntien asiana, eikä näiden suurten kaupungin asiana. Onko tässä jotain, mitä voisi nyt vielä ehkä seurata näihin vaaleihin liittyen, että tosiaan kuuka, kuukausi on, niin onko tässä jotain, mitä sä esimerkiksi seuraat itse ja mitkä voisi olla sellaisia, mitä tässä nyt kannattaisi, ehkä nyt täältä länsimaiden näkökulmasta, niin onko liittyykö siihen kiinnostavia seikkoja vielä vai onko se ikään kuin sellaista taputtelua vaan, että Putin pelataan sieltä pressaksi? Mä olin itse Moskovassa, kun Navalni palasi Venäjälle Saksasta ja pidätettiin välittömästi lentokentällä, minkä jälkeen Moskovan kaduilla oli isot mielenosoitukset. Siitä huolimatta, että vastaus niihin oli turvallisuusviranomaisten puolesta hyvin väkivaltainen, niin Moskovan kaduilla oli ihmisiä todella paljon. Ja nyt jos Navalni on tosiaan kuollut, niin lähiviikkoina voidaan olettaa, että Moskovan kaduilla pitkästä aikaa ihmiset uskaltautuu liikkeelle. Mä en ole sata varma asiasta, mutta mä pidän tätä skenaariota todennäköisenä. Aivan, ja se tietenkin varmaan Kremlin suuntaa tuosta painetta taas jonkinnäköisille toimenpiteille. Kyllä. Vaikea tietenkään sanoa, mitä ne on. Sitten voisi mennä tuohon Tucker Carlsonin haastatteluun, eli se oli tässä nyt, nyt jo noin viikko sitten takaperin julkaistiin, ja herätti tosi paljon keskustelua varmasti syystäkin, ja siitä oli monenlaisia äänenpainoja ja näkemyksiä, että no ensinnäkin se, että ylipäänsä oliko se hyödyllinen tehdä tämä haastelu, oliko se oikein toteuttaa tämmöinen haastelu, joka antaa megafoni sitten Putinille. Ja mä itse tai ensin hän Karsu julkaisi tämmöisen vähän niin introvideon, missä hän kertoo, että tämä on tulossa, niin mä muistan itse vaan, niin mun ensireaktio oli sillä, että oho, että onpa niin kuin poikkeuksellista, että saadaan Putinilta tämmöinen pitkä haastattelu. Ja mä olin sillä, että no tämä on kyllä niin kuin varmasti mielenkiintoinen, että täytyy, täytyy kyllä katsoa tämä. Mutta sitten aika, aika paljon ikään kuin se keskustelu alkoi syntyä, niin sitten ää, kun pääsi itse siitä välittömästä reaktiosta, niin just nämä kaikki eri puolet, mitä siihen, liittyy, että no tietenkin he, heti taas muisti sen, että miksi ei ole vaikka muut saaneet Kremlistä haastatteluja, ja miksi just Kaarsu ja alkoi tämmöisiä erilaisia kysymyksiä tulemaan. Ja nyt sitten, kun katsoo vihdoin sen koko haastattelun, niin vielä lisää lisänäkökulmia, mutta mit, mit, mitä fiiliksi oikeastaan sulle tuli, kun huomasit, että tämmöinen haastelu on julkaistu? No ensinnäkin, mitä tulee näihin Tucker Carlsonin väitteisiin siitä, että hän teki tämän sananvapauden ja lehdistönvapauden takia, niin on tietysti mun mielestä hyvä asia, että myös länsimainen yleisö laajemmin saa tietoa siitä, että mikä on tämä Putinin narratiivi mitä toistetaan ihan päivittäin Venäjän kaikilla valtiollisilla TV-kanavilla. mitä nämä on nämä keskeiset argumentit, koska ne mun mielestä tuli tässä haastattelussa selväksi. Mutta toisaalta aika moni muu toimittaja on myös halunnut haastatella Putinia, mutta ei ole saanut siihen lupaa. Että se, että Tucker Carlson saa luvan siihen, ei ole millään lailla sattumaa. Esim. BBCllä on tällainen Venäjä-toimittaja kuin Steve Rosenberg, joka puhuu sujuvaa Venäjää, on paljon työskennellyt ja liikkunut Venäjällä ja on myös haastattellut esimerkiksi Lukashenkaa, jota hän onnistui jopa aika hyvin provosoimaan haastattelun aikana. Mutta Putin ei ole halunnut vastata mihinkään kysymyksiin häneltä, koska hän tietää, että kyseessä on henkilö, joka voi haastaa hänen mielipiteet. Tucker Carlsonin kohdalla on selvästi laskelmoitu, että kyse on kuitenkin henkilöstä, joka ei tule haastamaan Putinia tarpeeksi hyvin eikä välttämättä halua haastaa Putinia. Koska jos katsotaan hänen henkilöhistoriaa, kun hän on ollut vaikkapa Fox Newsillä, niin hän on esittänyt hyvin venäjä mielisiä mielipiteitä, Ukraina kriittisiä mielipiteitä ja jopa selkeästi ihannoi Putinia henkilöhahmoja. Ja tämän takia, tai tässä on oikeastaan ensimmäinen syy, minkä takia hänet otettiin sinne. Mm. Ja tuossahan voi siis, jos vaikka jollekin kuuntelijalle ei ole tuttu, niin siis tämä Tucker Carlsonin hahmo, niin siis mikä ta- mun mielestä tekee tästä myös merkittävän, koska hän ainakin, nythän hän ei ole enää kaapelitelevisen puolella, mutta silloin kun oli, niin pitkään hänen tämä ohjelma oli siis katsotuin Yhdysvalloissa, eli myös Carson itsessään on tämmöinen mielipidevaikuttaja ja merkittävä, varmasti tosi monelle yhdysvaltalaisille semmoinen merkittävä hahmo, jonka äh, esille tuomat mielipiteet omaksutaan, tai ainakin ni niihin luotetaan vahvemmin kuin sitten taas moniin monien muiden toimittajien tuomajien mi mielipiteisiin. voi sanoa, että hänellä on tämmöistä luottamuspääomaa moniin ihmisiin, mitä sitten tietenkin, että hän on myös Putinin kannalta siinä mielessä hyödyllinen toimittaja, että jos olisi sen tyyppinen toimittaja, vaikka ei ole mitään valmiiksi mitään nimeä olemassa, niin ei olisi tietenkään Putinin näkökulmasta yhtä ehkä houkutteleva. Että, et, tässä voi sanoa, että kyse on tämmöisestä ehkä vaihtokaupasta myös, että Carson tietenkin itse saataisiin valtavan näkyvyyden ja siitäkin voi miettiä, että onko se pelkästään niin kuin hyvä hänen kannalta ja mitkä ne motiivit on. Että, mutta sitten myös Putin saa tavallaan se hänen luottamuspääomansa ja yleensä sen nyt sitten käyttöön tässä. Kyllä, ja tästä oikeastaan päästäänkin siihen, että mitä siellä kulissien takana on mahdollisesti sovittu. Että mikä, mikä, on se viesti, mikä Kaasunin tehtävä oli tämän haastattelun jälkeen välittää Moskovasta Washingtoniin, toisin sanoen Putinilta Trumpille? Hmm koska on paljon teorioita siitä, että hän on ollut viime vuosina tämmöinen vähän niin kuin Venäjä kuiskaaja, tämmöinen viestin viejä. Ja tämä ei ole pelkkää spekulaatiota, vaan siitä on todisteita esimerkiksi Trumpin viimeiseltä hallintokaudelta, esimerkiksi vuodelta 2019, jolloin Trumpin ilmeisenä pyrkimyksenä oli iskeä Iraniin. Tällöin John Bolton, silloinen Trumpin kansallisen turvallisuuden neuvonantaja, sanoi, että Tucker Carlson oli nimenomaan se henkilö, joka välitti Trumpille viestin, että älä tee tätä siirtoa. Eli toisin sanoen Tucker Carlson todennäköisesti välitti Venäjältä terveeseen Trumpille ja Venäjän mielipiteen asiaan. Trump tietysti myöhemmin, jotkut ehkä muistaa tammikuulta 2020, niin pisti päiviltä tämän Iranin kakkosmiehen, eli Kassem Suleimanin, mutta hän teki sen Irani ulkopuolella, ja ilmeisesti tässä vaiheessa oli sit myös jälleen kerran konsultoinut Venäjää, mikä on sitten taas toinen keskustelu, mutta että on ihan selkeitä todistusaineistoa siitä, että Tucker Carlson on ollut tämmöinen viestinviejä. Mm. Ja sitten tietenkin kysymys tässä tulee, että jos nyt voi olettaa, että tämä haastelu ei ole toteutunut siis täysin vapain periaatteen, eli että, no kun mä katsoin sen, niin en mä ja muutenkin tuonne kahden tunnin haastelu, sitä olisi erittäin vaikea käsikirjoittaa mitenkään etukäteen sanasta sanaan saatika edes niin kuin kovin tarkasti, mutta mä uskon, että siinä on varmasti ollut sellainen tietty runko ja tavallaan tässä se Carsonin myös ammattitaito, siis siinä mielessä, että jos on sovittu joku tietty, että tietyt aiheet käydään, niin hän varmasti osaa ne käydä ikään kuin taitavasti sillä tavalla, niin se näyttää hyvin luontavalta. Niin sitten se kysymys tulee tietenkin, että no, jos on tämmöiset reunaehdot, niin onko silti parempi, että tämä haastelu tehtiin vai että se olisi jätetty tekemättä? Että jos semmoista mahdollisuutta, että olisi sataprosenttisesti vapaa haastelu, puhuttiin niistä tuonne että jos se, se ei ole vaan mahdollista, että Kremli ei anna siihen lupaa, niin... No, Tucker Carlsonhan sai potkut Fox Newsiltä, mikä tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä hän voi toimia täysin itsenäisenä toimittajana. Mutta jos oletetaan, että hänellä silti on kiinteä yhteys Trumpiin kiinteä yhteys Fox Newsiin, niin tämä haastatteluhan suojelee heitä näiden tulevien Yhdysvaltain presidentinvaalien osalta, koska ei voida väittää, että nyt niin kuin Trump tai Fox News olisi suoraan yhteistyössä Venäjän kanssa. Se on vain tämmöinen niin kuin toimittaja, joka on aikaisemmin siellä toiminut, joka on nyt mennyt Putinia haastattelemaan, mutta se olisi ikään kuin vain hänen oma asiansa. Totta, ihan mielenkiintoinen näkökulma. Mä en ollut, totta, ei ole ei tullut, vasta, tullut vastaan, mutta totta, että toihan voisi olla myöskin, että osa, osa tämmöistä suunnitelmaa. Ja esimerkiksi tämä mun mainitsema bbc toimittaja kiinnitti tähän huomiota tämän kyseisen haastelun aikana, että kun Tucker Carlson muun muassa kysyy Putinin mielipidettä näihin presidentinvaaleihin, että olisiko se mieluummin Trump vai Biden, niin Putin yllättäen sanoi, että Biden olisi se henkilö, joka hänen mielestään on kokeneempi ja jolla itse asiassa muisti toimii paljon paremmin kuin luullaan ja joka niin kuin osaa hommat. Että minkä takia Putin muotailui asian näin? Ja minkä takia hän myös piti tämmöistä, niin kuin sanoit, niin hieman tylsähköä monologia valtaosan tästä kahdesta tunnista, kun Trumpin kannattajat ehkä enemmän haluaisivat semmoisia niin nopeita, selkeitä viestejä. Niin tämä antaa Trumpille myös mahdollisuuden puolustautua tulevissa vaalidebateissa. Että niinku, ei hän ole mikään Venäjän mies. Putinhan on itse sanonut, että hän valitsisi Bidenin. Ja sitten Trump voi käyttää tätä myös argumenttina, että, et hänet pitäisi valita, koska hän on se tyyppi, joka oikeasti osaa tehdä diilejä Venäjän kanssa, eikä Biden. Totta, totta. Ja fiksun kuulosta ajattelua. Ja siis myös se näkökulma, että kun katsot on haastelun, ja jos vertaa vaikka, että katsoisi jonkun Bidenin haastelun, semmoinen joku keskiverto joka ei vaikka tiedä Euroopan historiasta oikeasti paljon mitään. Niin kyllähän tuossa tavallaan Putin esiin, tai tulee se vaikutelma, se tunne, että Putin on paljon skarpimpi ja semmoinen ja tietää hirveästi asioista, koska hän just pääsee pitämään tämmöisiä pitkiä luonnonomaisia puheenvuoroja, joissa on tarkkoja vuosilukuja ja tämmöisiä tosi yksityiskohtaisesti, joita tapahtumia kuvataan, niin ottaen huomioon, että siis on tavallaan semmoinen inhimillistäminen ehkä siinä, että jos et tiedä tästä aiheesta etukäteen paljonkaan, niin sitten kun katsot tuon haastelun, niin siinä kuva Putinista saattaa inhimillistyä ja tulla semmoinen, että Aa, tämähän on fiksu ja tämä tietää tosi paljon ja täällä on kaikkea tämmöistä, mitä meille ei täällä Yhdysvalloissa ole kerrottu. ihan niin kuin tulee uutta tietoa Euroopan historiasta, mikä ei tavallaan tietenkään ole uutta sellaisille, jotka on sitä lukenut jo aikaisemmin ja seurannut tätä, mutta monille, jos miettii, että semmoista yhdysvaltalaiskuuntelijaa, joka tuon haastelun katso. Kyllä. Ja Putinia ei pidä missään nimessä aliarvioida hänen esimerkiksi historian tuntemuksen osalta. Hän on kuitenkin ihan lapsesta nuoruudesta asti ollut näistä asioista hyvin kiinnostunut. Ja hän näkee selvästi itsensä tämmöisen niin kuin uuden aikakauden luojana. Ja hän puhuu paljon siitä, että mikä olisi tällainen maailmanjärjestys, johon hän pyrkii. Että miten hän näkisi Venäjän roolin siinä, miten hän näkisi Yhdysvallat siinä. Että mikä oikeastaan on se niin kuin Yhdysvallat, jollainen hän haluaisi sen olevan. Ja tässä mielessähän Tucker Carlson, jos häneen palataan, oli hyvä vaihtoehto, koska hän on myös vastustanut tätä niin kuin liberaalia demokratiaa, liberaalia maailmanjärjestystä, arvomaailmaa, niin kuin myös Trump. Ja tässä mielessähän he on ihan loogisia ideologisia liittolaisia, jos katsotaan nimenomaan ideologiaa. Hmm. Mitä, jos ottaa vielä vähän poimintoja sieltä haastelusta, niin yksi, mikä... Pisti kans mieleen, tai nousi sieltä, oli tämä Putinin vastaus, missä tai hän niin otti tämän päävertauksen, että aivoissa on kaksi, kaksi niin puolta, mutta kuitenkin on vain yksi pää. Ja ikään kuin että maailmanjärjestys pitäisi olla jonkinnäköinen yksäisyys ja yhtenäisyys. Ja tämä oli myös ehkä vähän yllättävä vastaus, että sitten kun on puhuttu tästä idean lännen välisestä, taistelusta ja niin sitten Putin vastasikin hyvin ehkä toiselta tavalla, mitä olisi voinut odottaa siinä, niin Pistikö tämä sulla korvaa? No Putin on koko uransa ajan puhunut siitä, että luotaisi joku moninapainen maailmanjärjestys. Se on oikeastaan se, mistä Venäjällä on paljon puhuttu. Mm. Ja mitä se tarkoittaa esimerkiksi Euroopan osaltaan se, että tehtäisiin etupiirijako. Oikeastaan se, mistä Putin puhuu, oli tällainen uusi Molotov-Ribbentrop-sopimus, Trump-Putin-sopimus. Ja kun hän puhuu Euroopan maista, niin mä kiinnitin huomiota siihen, että hän monta kertaa mainitsi Ranskan ja Saksan maina, joita hän on kuitenkin valmis pitämään vähän niin kuin suurvaltoina hmm. kuuntelemaan. Mutta mitä tulee esimerkiksi Puolaan, niin se on maa, jota hän kritisoi hyvin monta kertaa, keksi erilaisia historiallisia syytteitä, että miten itse asiassa puolalaiset hänen mielestään aloittivat toisen maailmansodan, koska he eivät taipuneet Hitlerin vaatimuksiin. Ja tämä mun mielestä kertoo aika paljon siitä, että kuka hän oikeasti näkee olevansa nykymaailmassa. Ei sillä, etteikö hän puhuisi natsismin vastustamisesta, mutta samaan aikaan hän kuitenkin selvästi näkee, että Hitlerin toiminta oli täysin loogista ja oikeutettua, koska Saksa oli tällöin vahvemmassa asemassa kuin esimerkiksi Puola. Ja hän ei esimerkiksi Baltiamaista juuri mitään puhunut tässä näin, koska hänen maailmankuvassaan ne on täysin alisteisia vain Venäjälle tai Yhdysvalloille. Samalla tavalla kuin Ukraina tai oikeastaan Suomi tai muut maat tässä kuviossa. Että niin kuin hänen maailmankuvansa ei sovi se, että olisi mitään pieniä valtioita, joilla olisi todellisuudessa omaa päätösvaltaa. Hmm. Ja Ukraina lukeutuu näihin pieniin tavalla tässä ja itse asiassa just tähän Venäjän etupiiriin. Äh, mun mielestä on aivan selvää, että hän historiallisin ja osin henkilökohtaisen argumenteen katsoo, että koko Ukraina kuuluu Venäjään. Siinä mm. Siinähän just pitkään oli sitä, tai vedettiin sieltä tosi kaukaa historiasta niitä, just sitä oikeutusta, mikä siinä se ei, siinä ei ollut nyt hirveästi uutta, mutta just sitä, että miten historiallisessa katsannossa niin nämä Ukraina alueet on kuulunut Venäjään, ja miten Venäjä on muodostunut itse asiassa täältä ja Moskovasta ja Novgorodista ja tätä katsottua niin oliko tämä osuus siinä, niin jos katsoit sen läpi, niin oliko se faktuaalisesti ihan totta, mitä Putin siinä sanoi? Ö, osin kyllä, osin ei, mutta ennen kuin me lähdetään näihin historiallisiin argumentteihin, niin mä kiinnittäisin vielä huomiota siihen, että Putin tietysti haastattelun aikana monta kertaa vakuutti, että hän olisi henkilö, jonka kanssa voi neuvotella. Hän väitti, että hän ei ole koskaan kieltäytynyt neuvotteluista. Väitti, että hän olisi Zelenskin kanssa myös valmis neuvottelemaan ja yhdysvaltalaisten kanssa. Mutta samaan aikaan hän toisti paljon tällaisia historiallisia näkemyksiä, jotka on vaan niin kun, hänen henkilökohtaisia mielipiteitä, josta hän ei ole valmis oikeastaan käymään mitään todellista keskustelua. Hän sanoo, että asia on näin ja sen pitää olla näin. Ja Jokainen kuulija voi kysyä itseltään, että onko tällainen henkilö oikeasti henkilö, jonka kanssa voi neuvotella. Mikä on esimerkki siis tämmöisistä Esimerkiksi hänen käsitys Ukraina ja Venäjän synnystä ja siitä, että jollakin tavalla nämä tuhannen vuoden takaiset tapahtumat legitimoisi sen, että nyky-Venäjä saa vallata ja liittää nyky-Ukraina itsensä. hän käytti monia vuosilukuja, jotka on sinänsä ihan faktuaalisesti oikeita. Ja voidaan todeta, että niinä vuosilukuina tai niinä vuosisatoina on tapahtunut tiettyjä asioita niin kuin objektiivisesti voidaan todeta näin. Mutta sitten siinä aina tietyssä kohtaa hänen henkilökohtainen mielipiteensä tai tämmöinen iso venäläinen näkemys asioihin korostuu. Ja unohdetaan kokonaan se, että Kolikolla on myös se toinen puoli. Jep, ja siis se, että kyllä, tai jos, jos menee tämmöiseen historiapolitiikkaan, että just historian tapahtumilla oikeuttaa, niin eihän ole esimerkiksi mitään historia alkupistettä. Tavallaan, että kuinka kauan sitten niitä vie niitä tapahtumia ja oikeutuksia, että se, siinä lienee tulee sitten se tulkinta, että joo, on faktuaalisia tapahtumia, mutta että esimerkiksi kuinka kauas on millään tavalla mielekäs viedä jotain kehityskulkua ja sitten sillä oikeuttaa yhtään mitään. No kaikille kuulijoille mä voisin tässä kohtaa suositella ihan suomalaisen historioitsijan, eli Jukka Korpelan uutta kirjaa, jonka nimi on Muinais-Venäjän myytti. Alaotsikkona Kiovan Rus, Ukraina ja vanha Venäjä historia. Se on ihan selko Suomella kirjoitettu suomalainen teos, missä on myös paljon karttoja, jolla selitetään tai oikeastaan niin kuin kumotaan nämä Putinin argumentit, mitä tässä haastattelussa oli. Oikeastaan ihan vuosisata vuosisadalta. Tämä on, tämä on hyvä teos, jos haluaa oikeasti ymmärtää sitä, että mikä on tämä niin kuin historiallinen taistelu tässä, mitä käydään. Vastaavasti esimerkiksi Johannes Remy. Suomalaisesta kirjailijoista. Hän on jo monta painosta julkaissut Ukraina-historiasta kirjaa, missä myös vastaavalla tavalla kumotaan moni näistä Putinin argumenteista. Ja nyt pahoittelut siitä, että markkinoin itseäni, mutta myös tämä niin muun kirja, mitä ollaan käsitellyt tälläkin kanavalla, valko vaiettu historia, niin se on tätä, tätä samaa aihepiiriä. Mi mi miten ehkä Voiko noista tiivistää sitten jotain keskeisiä nostoja vielä? Et mikä on se Putinin näkemyksen näkemys siitä historiasta, mitkä ovat ehkä sellaiset keskeiset ä, erot, tai mistä ne erot tulee sitten verrattuna vaikka tämän Korpelan tulkintaan tai tapahtumakuvaukseen? Että vai pystyykö sieltä tekemään tämmöisiä nostoja, vai onko se ikään kuin aina niin tapahtumakohtaista historian saatossa? Vai onko jotain semmoisia kuin keskeisimpiä vaikka näkemystapoja, mitä Putin käyttää, mitkä ei sitten laajemman historian tutkimuksen valossa ole millään tavalla mielekkäitä? No jos me mennään nyt tähän historiaosioon, mä yritän hoitaa tämän lyhyemmässä kuin kahden tunnin aikana, <tii> niin tuota, Putin aloittaa tämän hänen historialuentonsa vuodesta 1862. mikä on ihan oikea vuosiluku. Silloin voidaan todeta, että nykyisen Ukraina alueella Kiovassa on ollut, on ollut valtakunta, jonka nimi oli Rus. Se on fakta. Seuraava vuosiluku, mistä hän puhuu, on 988, jolloin tämä valtakunta otti ortodoksisen kasteen. Sekin on ihan selkeä fakta. Ja itse asiassa tästä syystä niin Suomenkin itärajalta löytyy ortodoksi väestöä, koska vähitellen tämä valtakunta levisi sieltä Kiovasta, Ukraina-alueelta, pohjoista kohti, niin että siihen sitten kuuluu valko ja isot osat nyky venäjä aluetta oikeastaan aina Suomen itärajalle asti. No, mitä tälle valtakunnalle sitten tapahtui 1200-luvulla, niin se ensinnäkin hajosi sisäisesti. Eli aiemmissa jaksoissa puhuttiin just näistä, että oli ruhtinaskuntia, jotka oli, joilla oli tai muutoin vain keskinäisiä sotia. Ja sitten 1200-luvulla niin mongolit tuli Eurooppaan idästä. Käytännössä tuhos Kiovan ja koko tämän valtakunnan. No, voisi sanoa, että tämä mongoli oli oikeastaan tämän koko historiallisen ajanjakson päätös. Sen jälkeen tälle alueelle syntyi valtatyhjiö, jota tulisit myöhempinä vuosatoina täyttämään. Monta eri valtakuntaa, jotka myös vastaavasti pirstoutu pienempiin valtioihin. Ja nyt jos pikakelataan nykypäivään, niin sieltä löytyy Puolaa, Liettua, valko -Venäjää, Ukrainaa, Venäjää. Oikeastaan Mongoliakin on edelleen olemassa, mutta aika kaukana. Jotka voisivat ihan samanlaisin argumentein väittää, että nämä kaikki maat kuuluu heille. Että jos niin kuin Tucker Carlson olisi oikeasti halunnut hieman provosoida Putinia ja saada selville hänen näkemyksiä, niin hän olisi voinut kysyä, että minkä takia Venäjä nyt on just näistä valtioista se, joka, joka mukamas, jolla on oikeus näihin kaikkiin maihin. Miksi esimerkiksi voi sanoa vastaavasti, että Moskova kuuluu Ukrainalle? Mm, totta, siinähän oli joitain kohtia, siis liittyen, oliko se tähän Puolaan ja niin Venäjään, tai siis näitä historiallisia tapoja, me käytiin läpi. Oliko se 1600-luvulta muistaakseni, missä siis tavallaan Putin esitti just tämän tyyppisiä nostoja. Tietenkin ne on valikoitu, että varmasti historiasta voisi val niin kuin valikoida ottaa vaikka mitä, mutta siis just tämmöisiä, että tämän tyyppiset että ukrainalaiset on pyytänyt Moskovaa apuun, ja jotta uh, ikään kuin Moskovasta tullaan pelastamaan uh, niin kuin ukrainalaisia tältä Puolan uh, valtapolitiikalta ja Puolan vallan alta, niin esimerkiksi ton tyyppiset, onko ne sellaisia yksittäisiä nostoja, mitä puhuttiin siitäkin just valikoivasti, koska niin vai näetkö sä, että onko noin niinku relevantteja tai semmoisia, jos puhuttiin vaikka ottisen otti sen noston, niin olisiko se voinut ihan, jos olisi ollut pätevämpi siis haastaja, niin löytyykö tuommoisille myöskin vasta argumentteja ja tavallaan toiseen suuntaan puoltavia tapahtumien historiasta. No ensinnäkin se, että Putin ja se väittää, että Ukraina keksittiin 17, että Lenin keksi Ukrainan. Mutta sitten hän puhuu yhtäkkiä 1600-luvun Ukrainasta, niin joku voisi kysyä, että okei, mikä Ukraina se oli, jos se oli vasta Lenin, joka keksi sen vuonna 1917. Tässä on yksi tämmöinen esimerkkitapaus siitä. Mm. Mutta niin tämäkin on jälleen kerran hyvin valikoivaa historiaa, missä unohdetaan sitten taas aika monta niin edeltäviä vuosisatoja asiaa. niin kuin mä sanoin, niin 1200-luvulla tämä Kiovan Rus, Kiovan valtakunta, se tuhoutui. Se on fakta. Sen tilalle esimerkiksi Venäjän alueelle tuli valtatyhjiötä täyttämään mongolit, joilla oli myös vasalleina sitten erilaisia ruhtinaita, ruhtinaskuntia, tunnetuimpana sitten Moskova, joka alisti nämä muut ruhtinaskunnat. Ja josta sitten 1400-luvun lopulla, 1500-luvun alussa syntyi Moskovan Venäjä, eli Moskovska ja Russi vastineena tälle Kiovan Venäjälle, Kiovan Rus, mikä oli silloin keskiajalle. Mutta samalla aikajaksolla, mitä tapahtuu Ukrainassa, vähän niin kuin me viime jaksossa käytiin läpi, niin Ukrainassa sitä valtatyhjöitä täytti liettualaiset, jotka myöhemmin teki liiton puolalaisten kanssa, ja syntyi tämmöinen ihan erillinen kansayhteisö kuin Puola Liettua, johon kuuluu myös Ukraina ja valko -Venäjää. Ja tämän Puola Liettuan kansayhteisön kautta he olivat jatkuvassa yhteydessä Eurooppaan. Siellä vaikutti renesanssiaika. Siellä vaikutti eurooppalainen aatelisto. Ja myöhemmin sit myös jopa valistusajan aatteet jossain määrin. Samaan aikaan, kun Venäjä oli kokonaan irrallaan tästä, koska mongolit ja myöhemmin sitten tämä iivana Julman rakennuttama Moskovan ruhtinaskunta, joka otti nimekseen Rassia, eli se nimi, mitä nykyään Venäjässä käytetään. Eli jos vielä vähän niin kuin yksinkertaistetaan, niin on fakta, että keskiajan alussa Kiovassa oli tämmöinen valtakunta, jonka nimi oli Rus, latinaksi Rutenia, puhuttiin ruteeneista. Ja tästä tulee esimerkiksi Valko-Venäjälle tämä Belarus, heidän valtion nimeen. Mutta se valtakunta tuhoutui kauttaaltaan. Ja sitä maantieteellistä aluetta, jossa se sijaitsi, niin sinne toisaalta tuli sitten mongolit itään, Heillä oli tämä Moskovan ruhtinaskunta siellä päävasallina. Samalla kun näille läntisemmille alueille valko ja Ukraina tuli tämä puolaliettuan kansayhteisö. Ja ihan niin kuin voisi sanoa, että okei, nyt nämä Ukraina ja valko maat mukamas kuuluu tällä perusteella Venäjälle. Niin voitaisiin sitten keksiä joku vuosiluku vaikkapa 1612, jolloin Ukrainan kasakat ja puolalaiset valotti Moskovan. Että otetaanpa nyt tämä vuosiluku ja sen perusteella sanotaan, että Moskova kuuluu Puolalle tai Ukrainalle. Mm, aivan, eli tuossa tulee just semmoisen historiapolitiikan ongelma, että jos niitä sillä perusteella niin pitäisi ehkä olla koherentimpi ja ottaa se ko, koko historia huomioon, eikä sitten valikoiden, valikoiden sieltä nostaa asioita. Että muutahan se on vain politisointia ja politikointia ja oman vallan edistämistä. Mutta tähän liittyen Tucker Carlsonilla oli yksi ihan, Mielenkiintoinen kysymys liittyen yhteen Ukrainan maakuntaan. Hän kysyi Putinilta, että mitä mieltä hän on Takakarpaattia maakunnasta, eli siitä maakunnasta, jossa asuu Ukrainan unkarinkielinen vähemmistö. Eli ihan läntisin maakunta, ihan siinä Unkarin kupeessa, Zakarpatje. Ja hän kysyi, että onko Unkarilla oikeus ottaa tämä alue haltuun samalla tavalla kuin Putinilla on omasta mielestään, tai Putin katsoo, että Venäjällä on oikeus ottaa muita osia. Ja Putin ei tähän oikein suoraan vastannut, että hän oli niin kuin, että tavallaan joo, mutta tavallaan ei. Ja minkä takia Tucker Carlson kysyten kysymyksen, niin hän on aikaisemmin haastatellut myös esimerkiksi Urbania. Mm. Jos mennään vähän tästä aiheesta nyt sivuun, vähän nykypolitiikkaan, niin nythän Unkari on ollut yksi niistä maista, jotka on jarruttaneet Ukrainan tukemista. Ja he on viime vuosina paljon puhuneet tästä maakunnasta, jonka myös Tucker Carlson mainitsi. Eli Ukrainassa tosiaan on muutamia, muutamia kyliä, jossa on unkarin kielinen enemmistö. Ja mun oma epäilys oikeastaan sodan alkamisesta lähtien on ollut se, että Putin on varmaan vihjannut Orbanille, että jos hän onnistuu koko Ukraina miehittämään, niin hän voi Unkarille palauttaa muutamia näitä Unkarin kielisiä alueita. Mikä olisi tietysti Orbanille todella iso voitto Unkarin sisällä? Unkarissa, tai sanotaanko näin, että unkarilaisilla on iso trauma siitä, että he vastaavasti menetti aikoinaan alueita. Ja se olisi myös todella iso ongelma EUlla ja Natolle sisäisesti, että meillä olisi Euroopan unionin ja Naton jäsenmaa, joka liittää toisen valtion alueita itselleen. Eli tässä mielessä niin kun, tämä oli hyvä kysymys Tucker Carlsonilta, ja mä en usko, että se oli myöskään sattumaa, että hän kysyi tämmöisen kysymyksen. Joo, mä muistan myös siinä, taas kans kysyi, että onko hän kysy Putinilta siis, että onko Putin keskustelu kanssa tästä, ja siihen taas just vastaan, että no ei ole käynyt keskustelua, mutta just, että se vähän väisti sen, että pitääkö oikeutettuna. Mm. Vai tunneeko siis tarkemmin tätä maakunnan tilannetta, tai siis, että onko Unkarin sisällä siis vahva kannatus, sellainen tahto, että tämä haluttaisiin Unkariin? No mä oon nyt kerran sodan aikana käynyt Ukrainassa ja mä kävin nimenomaan tällä alueella, missä, missä puhutaan edelleenkin aika paljon Unkaria. Mm. Ja tietysti jos ajatellaan niin Ukrainan historiaa, niin tämä on sinänsä aika tuore alueen liitos. Se oli sotien välisenä aikana osa Tsekkoslovakiaa, sitä ennen se oli osa Itävalta Unkaria ja sen sisällä nimenomaan osa Unkaria. Ja siellä asuu myös tällainen itse asiassa ruteeniväestö. Niin kuin äsken mainitsin tämän sanan, niin siellä niin kuin vuoristoseudulla niin unkarilaisten ohella on tämmöisiä ortodoksislaaveja, jotka kutsuitte ruteeneiksi perintönä sieltä keskiajalta. Ja kun mä menin tänne takakarpaattia, niin mä menin sinne nimenomaan Budapestin ja Kositsen kautta. Ja Budapestissa hyvin usein näin näitä karttoja, mitä myös Orbanilla oli hiljattain jossain kaalohuivissa, että Suur-Unkari palautetaan ne Rianonin sopimusta edeltävät rajat, mitä meillä oli. Ja tällä hetkellä, jos ajatellaan puhtaan opportunistisesta näkökulmasta, niin tämä takakarpaattian aluehan olisi tässä tarjolla jos vaan Ukrainan puolustus romahtaisi, Venäjä voisi miehittää valtaosan Ukrainasta, niin Unkarilla olisi käytännössä vapaat kädet liittää tämä unkarikielinen alue omaan valtionsa. Joo, tos heti tajuu, että jos jotain ton tyyppistä kehityskulkua lähtisi tulemaan, niin se olisi kyllä Euroopalle ihan hemmetin huono, koska no ensinnäkin just kun Unkari on EU-maa ja sitten varmaan Orbanilla voikin olla joku tämmöinen oma tahtotila ja sitten siellä voikin olla semmoista tahtoa, mutta siitähän, tai se tulee heti mieleen, että jos vaikka Unkari lähtisi sieltä havomaita alueita, niin siinähän taas tulisi sitten Putinille semmoinen kiva peruste, että no kyllähän nämä Euroopan maat niin haluaa laajentua ja valottaa Ukraina, että katsokaa, että eihän tämä Ukraina ole mikään oikea maa, että täältä Euroopastakin halutaan Ukrainan alueita itselleen ja kaikki ton tyyppisiä skenaarioita. Kyllä, ja oikeastaan jo 2014, kun kaikki, kaikki tämä alkoi, niin Venäjän TVssä näytettiin tämmöisiä karttoja, missä esimerkiksi osat Länsi-Ukrainaa oli liitetty Puolaan, osat öö, Romaniaan ja sitten esimerkiksi tämä Takakarpaattien alue Unkariin, just nimenomaan todistaakseen, että että tämä on niin kuin mukamas keinotekoinen kokonaisuus, josta sitten kaikki muut siivut kuuluisivat Venäjään. Mm. Ja tuo ei on Eihun kannalta hankala, koska... Tai että Unkari on vähän semmoisessa veettoasemassa, koska, koska myöskään me ei haluta päästää Unkaria jotenkin irtautumaan EUsta tai loittonemaan Euroopan arvoista tai tästä yhteisöstä, koska silloinhan heillä olisi sitten taas se kannusti lähentyy suoremmin mahdollisesti Putiniin ja ajaa näitä konkreettisemmin näitä omia, tai se Orbanin omia tavoitteita, että se on vähän hankalaa. Tavallaan me halutaan pitää Unkari vahvasti Euroopan yhteisössä, mutta samalla tietenkään me ei voida pitää niitä ihan millä tahansa ehdolla, että muuten se taas romuttaa koko EUn arvoperustaa ja toimintaa, jos siellä yksi pystyy suolella ihan täysin, että on kyllä hankala tilanne. Mutta joo, jos palataan vielä tuohon haastatteluun, palataan tähän Ukraina-historiaan, niin mä tässä ennen haastattelua, kun parille ukrainalaisille tutulle kerroin, että meillä tämä aihe on käsittelyssä, niin hän vähän totesi, että olette kyllä hieman vaarallisella vesillä, koska Ukrainassakin on vähän vaihtelevia mielipiteitä tästä asiasta. Etenkin sen takia, että voi sanoa, että esimerkiksi näillä länsiosilla on aika lailla eriävä historia, kun he kuitenkin on ollut siellä niin kuin itävalta unkarialaisuudessa Puolan -alaisuudessa paljon vahvemmin niin Keski-Eurooppaan yhteydessä. Ja oikeastaan jollain kartoillakin heidät määritellään niin kuin enemmän Keski-Euroopaksi kuin Itä-Euroopaksi. Niin heillä tietysti se semmoinen eurooppalainen identiteetti on myös paljon vahvempi kuin sit monissa muissa paikoin Ukrainaa. Mutta se niinku, ö, virhepäätelmä, mikä monesti sit tästä syntyy, on se, että okei, se on sitten varmaan se länsi-Ukraina, joka sen EUn EU haluaa, mutta sitten varmaan muu Ukraina haluaa, haluaa kuulua sitten Venäjään. Mutta sikäli kun olen itse Ukrainassa paljon matkustellut, esimerkiksi Raduni kirjoittanut ö, näistä 2014 tapahtumista, ja niin kuin viime jaksossa puhuttiin, niin olin siellä myös paikan päällä sodan syttyessä niin se, että joku henkilö puhuu Venäjää, tai sanotaanko suhtautuu neutraalisti tai positiivisesti vaikkapa venäläiseen kulttuuriin, kuuntelee venäläistä musiikkia tai muuta, niin se ei automaattisesti tarjota sitä, että hän haluaisi liittyä Venäjään. Ja vähän niin kuin puhuttiin aikaisemmin valko niin Ukrainassa tämä kieli on ollut vähän häilyvä asia. Että esimerkiksi Harkovassa enemmistö on puhunut Venäjää, mutta sitten on voinut itse päättää, että määritteleekö he nyt ukrainalaisiksi vai venäläisiksi vai molemmiksi. Ja se, että jos tätä ruvetaan tilastojen avulla jotenkin tutkimaan, niin monet ukrainalaiset Suomessakin ilmoittaa äidinkielekseen Ukrainan, vaikka he tosiasiassa puhuisi kotikielenä Venäjää. Mm, sanoisitko sä, että kun tästäkin on ollut, että tavallaan semmoinen Ukrainan identiteetti, ukrainalaisuuden identiteetti, niin onko se missään vaiheessa historiassa ehtinyt muodostua kovin selväksi, että niin kuin A, onko sitä, ja B, jos on, niin onko siitä mitään yksimielisyyttä, millainen se on? No Putin puhui tästä, niin kuin mainitsit, tämän vuosiluvun 1654. Niin äh, silloinhan oli suuri, suuri kasakkasota päällä. Eli kasakat, he syntyivät sinne Puolan ja Venäjän rajamaille väliin aika pitkälti tuohon Saborishan alueelle, nyky-Ukrainassa. Ja heistä, heistä, voisi sanoa, että he olivat vähän niin kuin oman aikansa anarkisteja. Että heitä ei sen kummemmin oikein kiinnostanut tällainen venäläistyyppinen itsevaltius, mutta ei myöskään nämä Puolan paanit, eli Puolan aatelisto, joka sitten taas ää, käytännössä piti määräysvaltaa sillä siinä osassa Ukrainaa, joka oli osa Puolan liettuan kanssa Ja heillä oli sitten useampia kapinoita tätä puolalaisaatelistoa vastaan, ja tämä 1654 on merkittävä vuosi siinä mielessä, että tällöin he pyysi apua Venäjän saarilta. Ja tällöin myös puolalaiset oli valmiita jonkinlaiseen kompromissiin. Heillä oli ajatus siitä, että kun aikaisemmin tämä kansayhteisö oli puola niin ehkä voitaisiin tehdä jonkinlainen kolmoismonarkkia, vaikka puola rutenia, niin kuin oli tämä silloinen nimi sille. Mutta lyhykäisyydessään niin se interventio, minkä Venäjä tähän kasakkosotaan teki, niin johti parissa vuosikymmenessä siihen, että Venäjä valtas Ukrainan käytännössä Itärannan ja esimerkiksi Kiovan kaupungin. Ja sen jälkeen, kun Venäjä tässä onnistui, niin Venäjälle ruvettiin laatimaan uudenlaista historiikkia, jolla pyrittiin todistelemaan, että nämä alueet kuuluvat Venäjään ja on kuuluneet Venäjään oikeastaan ihan varhaisista ajoista lähtien. Ja tässä vedettiin sitten paralleeli sinne keskiajan Kiovaan, että se olisi ollut se tavallaan alkuperäinen Venäjä, joka sitten vaan siirsi valtaistuimen Moskovaan. Ja nyt niin kuin Moskovan pyhä tehtävä ei ole pelkästään sulauttaa nämä itäiset osat itseensä, vaan myös valata kaikki tämmöiset ortodoksiset alueet, jotka olivat aikaisemmin osa tätä Kiovan valtakuntaa. Ja sitä käytettiin sitten 1700-luvulla, kun Venäjä esimerkiksi valtasi Krimin itselleen 1723. Sitä käytettiin 1800-luvulla, kun Venäjä eteni Puolaankin asti. Sitä on käytetty sitten myöhemmin jopa itse asiassa Neuvostoliitossa, kun Stalin ää, vaati esimerkiksi Länsi-Ukrainaa ja valko Läntistä valko itselleen molotov ribbentrop sopimuksessa Ja edelleenkin tämä on se, mihin Venäläisten näkemys asiasta perustuu. Eli se, että Ukraina ja Valko-Venäjä, että he olisivat vaan tämmöisiä vähävenäläisiä, ja että näiden isovenäläisten, joilla on tukikohta siellä Moskovassa, niin heidän tehtävä olisi vaan vallata nämä alueet, ja sitten ne itseensä. Hmm. Nyt nyt vähävenäläiset ovat pahoja muiden kansojen hallinnassa olleet. Vaikka länsimaiden vaikutuspiiri, niin silloin ikään kuin omat ovat niin kuin nyt väärällä puolella ja heidän pitää tulla sitten pelastamaan sinne kotimaahan, niin kuin tämän tyyppistä ajattelua. Joo, ja sama pätee myös näihin kieliin, että jos katsotaan niin kuin Ukraina ja valko niin nehän on sanastollisesti paljon lähempänä Puolaa kuin mitä ne on lähellä Venäjää. Mutta tätäkin on sitten perusteltu sillä, että ne, ne on niin kuin Puolan kielen korruptoimia, että nämä vuossadat, mitä ne oli puolalaisten alaisuudessa, olisi vaan niin kuin korruptoineet heidän puhumansa Venäjän kielen niin, että se muistuttaa nykyään Puolaa. Ja tämä on niinku sellainen, mitä myös Venäjän propagandassa usein toistetaan, että niinku Ukraina ja Valko-Venäjä olisi mukamas vain niinku keinotekoisia kieliäkin. Mm. No toi nyt kuulostaa just ihan täydeltä valhekoivalta pupulta suoraan sanoen, että, että valittu sieltä semmosia. Siinä oli, jos vielä siihen haastelusta ottaa niitä kohtiin, niin yksi oli, oli tästä, tulkitsinko oikein, siis että Putin tuntuu olemaan Lenin, niin kohta vähän kriittinen siinä, tai siis hän kummasteli tätä, että Oliko se, että Lenin ja kun neuvostoliitto tuli, niin antanut liikaa autonomiaa siis tälle neuvosto Ukrainalle? Joo, no tässäkin asiassa hänellä on hyvin valikoiva suhtautuminen neuvostoaikaan. Hän puhuu sekä Leninistä että Stalinista. Et just vaikkapa, jos palataan tuohon takakarpaattia, niin hän puhuu, että se oli niin kuin Stalinin lahja Ukrainalle ja että Stalin niin kuin, varmasti kyllä teki ihmisoikeusrikkomuksia, mutta se niin kuin jäköi, muihin asiayhteyksiin. Ja nyt niin kuin Leninin kohdalla niin hänhän kanssa niin puhui siitä, että, että Lenin olisi tehnyt niin virheen, kun hän teki Neuvostoliiton sisällä tämmöisiä hallinnollisia rajoja. Ja että hän olisi niin vahingossa sitten luonut kansakuntia, joita ei olisi pitänyt luoda. Hmm. Niin, niin just, mutta onko tuolla mielestäsi mitään perustaa, että et oliko sillä oikeasti mitään vaikutusta tämmöisellä Leninin ikään kuin hallinnollisella ja ollaan, että synnyttikö se mitään kehitystä, missä olisi alkanut syntyä enemmän joku ukrainalaisuus tai ukrainalainen kansakunta, vai oliko se loppupeleissä, vaan jälleen kerran semmoista, mitä puhuttiin nyt käyttää työkaluna edistää tätä omaa. No on fakta, että Bolshevikki-hallinnossa oli paljon vähemmistö kansallisuuksien edustajia, koska heitä oli pakko assimiloitu tsaarivallan aikana. Ja ihan luonnollisesti äh, siellä oli esimerkiksi tsekaa perustamassa, eli poliisia perustamassa, Zerzinski, joka oli puolalaistaustainen, Leninillä oli hy hyvin myös, sanotaanko, kosmopoliittitausta, Stalin oli georgialainen. Että kun otetaan huomioon se iso venäläinen politiikka, mitä esimerkiksi Nikolai toisen hallinto edusti Venäjän keisarikunnassa, niin kuin Suomessakin oli esimerkiksi nämä tota, venäläistämiskaudet, sortovuodet, niin luonnollisesti siellä hallinnossa oli paljon vähemmistökansallisuuksien edustajia. Ja esimerkiksi Leninin yksi näistä dekreeteistä perustui siihen, että jokaisella kansalla on oikeus ainakin kulttuuriseen autonomiaan ja omaan päätäntävaltaan. Millä hän perusteli myös esimerkiksi sitä, että hän tunnusti Suomen itsenäisyyden. Mitä sitten Venäjällä on myöhemmin kutsuttu, että Suomen itsenäisyyskin oli vain niin Leninin lahja. Ja jos katsotaan 20-lukua, oikeastaan 30-luvun vaihdetta, niin silloin Ukrainassa ja Valko-Venäjällä oli tällainen juuruttamispolitiikka, Venäjäksi karinisatsiä joka tarkoitti sitä, että yritetään elvyttää heidän kansallista kieltä ja kansallista kulttuuria. Mutta 30-luvulla Stalin teki yhtäkkiä täyskäännöksen, kaikki kansallinen älymystö tuhottiin, niin kuin tuhottiin esimerkiksi Itä-Karjalassa myös suomalainen älymystö, ja sitten korvattiin se taas venäläistämispolitiikalla. Eli jälleen kerran tässä on niin kuin valittuja faktoja tietyiltä historiallisilta aikakausilta, mutta sitten niin kuin Putinin omat johtopäätökset näistä asioista. Mm. Mutta selvästi tuossakin tulee se käsitys, että no ennen 1900-lukua, on, tai siinä, kun ollaan tultu vaikka tähän neuvostoveden aikaan, niin siis, että on ollut joku selvä ukrainalaisten kanssa kuitenkin, jota on käsitelty välillä elvyttävästi ja välillä just venäläistetty. Eli se, että on ollut jotain ukrainalaista siellä historian saatossa. Ja tämä ehkä mun mielestä vähän paljastaa myös sen tietyssä mielessä, että kun jos puhutaan, että on just nämä elvyttämiskaudet ja väli-venäläiset, niin sehän tarkoittaa, että niin kuin myös Kremlistä tunnistetaan kuitenkin se fakta, että on joku tämmöinen ukrainalaisuus, mikä ei ole venäläisyyttä. Joo, no tässä olisi hyvä muistaa se, että kun mä jos aikaisemmin puhuin siitä, että Ukraina oli osa Puolaa monta vuotta. Mm. Sitä käytännössä johti Puolan aatelisto, joka oli katolista, samalla kun Ukrainan talonpojat ja kasakat oli, oli ortodokseja niin heillähän oli luonnostaan tämmöinen vastakkainasettelu monen vuosisadan ajan. Oli näitä kapinoita nimenomaan puolalaista aatelistoa vastaan, koska puolalaiset edusti tässä kontekstissa sitä herrakansaa, ja puolan kieli oli siellä se herrakieli. Ja Venäjähän hyödynsi tätä vuosisatojen ajan sillä, että yritetään yllyttää ukrainalaiset kasakat, ukrainan talonpojat puolalaisiin vastaan, jotta sitten sen jälkeen napattaisikin Ukraina heti perään. Ja tämähän on se, missä myös Venäjä onnistui monta kertaa. Ja jos mietitään sitten nykypäivää, että miksi Ukrainalla ja Puolalla on myös hieman vaikeat suhteet, niin siinä on taustalla tämä sama historia. Ja sinänsä niin kuin, mitä Putin puhuu vaikka toisen maailmansodan tapahtumista, niin on totta, että Länsi-Ukrainassa esimerkiksi tämän Banderan osa joukoista, niin osallistui myös puolalaisen väestön joukkomurhiin. Öö, mutta se, että minkä takia tämmöisiä joukkomurhia tapahtui, minkä takia siellä oli välit hyvin jännittyneet puolalaisten ja ukrainalaisten kesken, niin siinä täytyy ymmärtää myös tämä vuosisadan historia siinä taustalla. Ja täytyy myös ymmärtää se, että tällöin oli toinen maailmansota päällä ja tämä oli saksalaisten miehitysaluetta, missä luonnollisesti pyrittiin myös tämmöiseen hajota- ja hallitsepolitiikkaan ja siihen, että löydetään jotain paikallisia liittolaisia. Mutta se, että kaikki länsi-ukrainalaiset, vaikkapa nämä metsäveljet, vapaustaistelijat, olisi ollut natseja, niin se ei pidä paikkaansa. Niin kuin se ei pidä myöskään paikkaansa vaikkapa Viron kohdalla, missä oli myös näitä metsäveljiä pitkälle 50-luvulle asti. He yksinkertaisesti halusi olla itsenäisiä neuvostoliitosta. Siinä ei ole mitään sen kummempaa taustalla. Ja nythän niin kuin, niin kuin tästä haastattelusta näkyy, niin Putinin tarkoituksena on leimata kaikki hänen kanssaan eri mieltä olevat henkilöt eri asteen nationalisteiksi tai natseiksi, mitä hän soveltaa hyvin paljon esimerkiksi tähän Länsi-Ukrainaan, jossa on näitä historian kipupisteitä. Ja mitä tulee vaikka näihin toisen maailmansodan tapahtumiin Länsi-Ukrainassa, totta kai sitä asiaa täytyy vielä tutkia. Siihen tarvitaan vielä monta historiallista komissiota, missä on mukana sekä puolalaisia että ukrainalaisia. Mutta nyt kun meillä on sota niin luonnollisesti huomiota olisi hyvä kiinnittää johonkin muihin asioihin. Mutta jos tätä niin kuin banderalaisten toteuttamaa joukkomurhaa jatkuvasti nostetaan ylös vaikkapa Puolen ja Ukrainan suhteessa, niin se luonnollisesti vaikeuttaa niitä. Ja tämä on ollut nähtävissä esimerkiksi sosiaalisessa mediassa ja mun mielestä vuodesta 2015. Mm, olisiko tuo asia tietenkin, nimenomaan nyt just ei ole varmaan se oikea aika, mutta jos nyt miettiin, että et asia, mikä olisi ollut ehkä hyvä tehdä, joku tämmöinen historiallinen selvitys ja ruumiin avaus niin sanotusti tästä, näistä aiheista. Et on, onko siellä myöskin siitä Ukrainan ja Puola ja miksei muidenkin tavallaan Venäjän, Venäjän näkökulmasta länsimaiden taholta niin jätetty tekemättä asioita, mitkä olisi ollut ehkä siis meidän näkökulmasta hyvä tehdä, jotta ei olisi jäänyt tämmöisiä selvittämättömiä asioita, mitä voidaan sitten hyödyntää. Tietenkään siis jälleen kerran näin missään nimessä oikeuta sitä hyökkäystä, mutta näetkö sä, että nämä olisi esimerkiksi asioita, mitä olisi kannattanut jo aikaisemmin selvittää? No 2014, kun Ukrainassa oli tämä maidan vallankumous, niin siellä oli ihan kansalaisaloite. Siihen liittyi paljon esimerkiksi YouTubeen postattiin videoita, missä yritettiin pyytää, pyytää anteeksi ja niin kuin pyytää puolalaisia jonkinlaiseen keskusteluyhteyteen, että niin kuin voitaisiin selvittää näitä asioita, koska ne tietysti ne on tapahtunut 40-luvulla, Öö, aika vähän on enää ihmisiä hengissä, jotka on oikeasti osallistunut näihin tapahtumiin. Voitaisiinko niin löytää jonkunlainen yhteisymmärrys ja päästä eteenpäin. Mutta Puolassahan 2015 nousi sitten valtaan puolue, joka, joka, ei näiden asioiden suhteen ollut käytännössä valmis dialogiin. Ja tämä puolue väistyi vallasta vasta nyt hiljattain. Eli tulevaisuudessa mun mielestä tällä hetkellä on ihan selkeä potentiaali siihen, jos nyt Ukraina ensin selviää tästä sodasta. Joo, äh, sitten yksi, tämä voi olla kysymys, mihin on ehkä mahdoton vastaa, mutta tekee meille kuitenkin kysyä, että sitten Neuvostoliiton hajaamisen yhteydessä, niin ne rajat, mitä Ukrainalle tuli, niin oliko ne nyt nämä jälkikäteen katsottuna kaikista järkevimmät, tai oliko siinä sitten, Miten mä ehkä muotoilisin tämän kysymyksen, että hoidettiinko se prosessi parhaalla mahdollisella tavalla vai jäikö siinä jotain semmoisia just haavoja, mitkä on sitten ehkä avautunut ja tuottanut ongelmia tässä jäljempänä? No tämäkin on semmoinen, asia, missä myös, mitä myös ukrainalaiset voi hyödyntää, että silloin kun he 1918 julistautui itsenäisiksi ja esimerkiksi Suomi heidät tunnusti ja avasi lähetystä, niin siihen Ukrainaan muun muassa kuuluu Bilgorod joka on nyt siinä rajan ihan toisella puolella vastaavasti ö, ukrainalaisten asuma-alueeseen, Ukrainan kieliseen alueeseen kuuluu paljon alueita nyky-Venäjästä, esimerkiksi Kubanin maakunta, jossa on mm. Krasnodar. Oikeastaan sinne Volkogradiin asti niin puhuttiin Ukrainaa. Et sitten, niin kun, jos mennään nyt siihen, että mihin se raja olisi pitänyt vetää, niin ukrainalaiset voisi ihan hyvin myös sanoa, että heiltä riistettiin alueita, että he menetti jo siis Leninin takia esimerkiksi tämän Kubanin joka sitten venäläistettiin kauttaaltaan myöhemmin. Mutta se, että mikä se on tällä hetkellä se Ukraina- ja Venäjä-välinen raja, niin se, se on näitä niin kuin neuvostoliiton aikaisia rajanvetoja, mutta niin kuin sitä voisi hyvin muuttaa suuntaan tai toiseen, jos lähdetään niin kuin taas argumentoimaan historian pohjalta, että kenelle joku alue taas kuuluu. Jussi hmm. kun just näin, että tämmöinen hist historian pohjalta argumentointi ei oikein on millään lailla mielekästä, koska sieltä voidaan vetää niin monenlaisia erilaisia tulkintoja. No se on käytännössä loputon suoja, jos siihen lähdetään. Ja siihen liittyy myös hyvin monta tämmöistä historian kipupistettä, mitkä vielä entisestään vaikeuttaa sitä. Että jos mietitään vaikkapa Itä-Ukrainaa, mietitään Donbassin aluetta, joka nyt on ollut hyvin Venäjän mielistä aluetta, missä asuu myös paljon ihmisiä, jotka pitää itseänsä venäläisinä, niin mikä tässä on taustalla? 1920-luvun lopulla, 1930-luvun vaihteessa siellä järjestettiin Stalinin toimesta ihan valtio, valtiollinen nälänhätä tahallisesti, jossa miljoonia ukrainalaisia tuhottiin, käytännössä kansanmurhattiin. Ja tuotiin sen jälkeen sinne uutta väestöä, esimerkiksi Venäjältä. Ja tämä on esimerkiksi sellainen asia, mikä on myös ollut Ukraina-Venäjä suhteessa todella iso kipupiste, ja jota vastaan Venäjällä on sitten jälleen kerran keksitty mitä kummallisempia salaliittoteorioita. Että, niin kun, että kun, tämä kosketti myös Etelä-Venäjää, niin ei se voinut olla niin ukrainalaisten kansanmurha, vaikka, vaikka se, kosketti siellä myös ukrainalaisten asuttamia alueita, jotka vaan ei ollut hallinnollisesti Ukrainaa. Sitten Venäjällä puhutaan, että oli kuivakausi, että ne ihmiset vaan nääntyi nälkään siksi, että oli kuivat pellot. Ja sitten on vielä tällainen, että, että kun sinä amerikkalaiset toimitti traktoreita, niin niin he ei antanut niin kuin manuaalia mukaan. Että sitten ihmiset ei ajaa traktoriin, niin sitten he sen takia. Niin tämä on nyt niin taas yksi esimerkki. Eli toisaalta on niin Ukraina-Venäjä suhteessa niin vuosisatojen ajalta hyvin paljon tällaisia kipupisteitä, missä ei ole haluttu käydä oikein mitään vakavaa dialogia. Ja sitten samanaikaisesti on vielä sitten läntisemmässä Ukrainassa – Tämä niinku kiista puolalaisten kanssa, kiista unkarilaisten kanssa. Ja tietysti Putinin tavoite on nyt vain niinku hyödyntää kaikkia näitä, jotta hän voisi sotkea Ukraina-suhteita kaikkiin suuntiin. Mm. Mutta tässä tajuu myös sen monimutkaisuuden, mikä tähän liittyy, että, että sitten kuitenkin aina johonkin asti historiaa me halutaan, kuitenkin, tai siis jonkun verran aina käytetään sitä historiaa siinä päätöksenteossa, että jos miettii tämmöistä hypoteettista että tulisi vaikka, jossain vaiheessa tulee Ukraina ja Venäjän kohdalle välillä näköinen rauha olkoon sitten väliaikainen tai näin. Mutta sitten sit voidaan taas esittää se ukrainalaisten toimesta, jota varmasti länsimaat olisi tukemassa. Et jos vaikka olisi sellainen rauhansopimus, missä Krimi jää nyt Venäjälle, niin että no ei kun oikeastihan Krimi kuuluisi Ukraina, mutta se 2014 vallattiin jolloin syntyy sitten semmoinen ikään kuin intressi, joka jää sinne elämään. Ja sittenhän kyse on aina siitä, että kuinka pitkälle se maat vetävät sen intressin ja on, pystytäänkö jossain vaiheessa vaikka tekemään joku sopimus, missä yhdessä sovitaan, että no okei, okay, tämän vuoden takaisin tapahtumat on nyt sovittu, mikä tietenkään tarkoittaa, että eikö myöhemmin tulevaisuudessa taas joku vetäisi niitä auki, mutta tästä tajuaa sen monimutkaisuuden. Ja nyt vaikka Itä-Ukrainan kohdalla sama, että jos tulisi jonkinnäköinen sopimus, missä Venäjä saisikin näitä 2022 valtaamia alueita pitää, niin varmasti täällä länsimaisessa Euroopassa Kiovassa meillä olisi semmoinen fiilis, että no, kyllä nämä vielä takaisin jossain vaiheessa Ukrainalla, kun ne kuuluu Ukrainalla. Niin. Joo, ja siis nyt jos ajatellaan semmoinen skenaario, että tulisi sopimus ja nämä alueet jäis de facto Venäjälle, niin Venäjällähän on jo puhuttu siitä, että esim. 1800-luvulla oli tällainen yhtenäinen kuvernementti nimeltä Tauria, jonka rajat käytännössä vastas sitä, missä rintamalinja nyt kulkee Hersonin ja Saporishan alueella. Että jos Venäjä saisi ne alueet pitää, niin sitten se voisi tietysti käyttää tätä niin kuin yhtenä historiallisena argumenttina asiaan. Yksi asia, mihin mä mun kirjassa kiinnitti huomiota, on myös se, että tämä rintamalinja vastaa aika pitkälti sitä itäisintä rajaa, joka oli tällä puola Liettuan kanssa yhteisöllä. Et sekin tietysti on tämmöinen, mitä voi käyttää. Mm. Ja tämähän on myös siinä mielessä loputon suo, että me voidaan loputtomasti tehdä esimerkkejä, että nyt meillä Suomen ja Venäjän välinen raja on Pietari suuren aikana raja. Mm. Mutta miksei se voisi olla vaikka Stolpovan rauhan aikainen raja. Ja sitten Venäjä vastaavasti on välillä vihjannut sitä, että sen pitäisikin olla sitten sieltä jostain 1700-luvun puolivälistä se raja, niin kun, että saataisiin olla Lappeenranta kanssa mukaan siihen. Että Historia on tietysti, se on tärkeä asia osata, mutta jos sillä lähdetään niin kuin tämmöisiin leikkeihin, niin ne leikittyy oikeastaan koskaan lopu. Niin, niin mutta samaan aikaan, siis, ei, tohon ei, ei varmaan ole mitään yleispätevää, mutta et, jos nyt miettii Suomea ja Venäjää, niin musta tuntuu, että täällä on jo mennyt niitä sukupolvia sen verran monta tässä. Ja me ollaan oltu tyytyväisiä tähän, että täällä se ei ole sellainen akuutti kysymys, mutta sitten... Nyt selvästi Ukraina ja Venäjä on erittäin akuutti kysymys ja mä oon ja Ehkä vaan se, että vaikka sanotaan, että sitä historia, historialla ei voi perustella, mutta kuitenkin sitten taas kun puhutaan lähihistoriasta, niin ehkä mun pointti on vain se, että kuitenkin sitä lähihistoriaa sitten taas halutaan käyttää. Ja siihen, ne, siihen taas niin kun perusteet on ja sellaiset, mitä vaikka tämmöisestä länsimaisestakin ajattelusta katsoen, niin sitten taas viime vuosien tapahtumat on semmoista historiaa, millä taas sit perustellaan varmasti tulevia sopimuksia. Kyllä, ja ihan tälleen positiivisena kommenttina voin sanoa, että mun mielestä tätä asiaa on alettu ymmärtää viime aikoina länsimaissa paljon paremmin kuin aikaisemmin. Mm. Koska jos mä kertaan hieman nyt omaa historiaani Ukrainassa, niin mä kävin siellä ensimmäistä kertaa heinäkuussa 2014. Siellä oli silloin täyssota päällä, Mä Itäosissa, oli viikko mennyt siitä, kun siviililentokone Malaysian Airlinesilta ammuttiin alas. Ja esimerkiksi tunnelma Kiovassa oli aika levoton, kun kävin siellä, että oli paljon mielestuksia teltoina ja muuta. Ja kun mä olin jonkun aikaa viettänyt Ukrainassa ja palannut Suomeen, ja sitten kävin täällä erinäisissä seminaareissa tähän liittyen, niin monesti se lähtökohta, joka otettiin, oli joko taloudellinen tai sitten geopoliittinen yritettiin niin selittää Venäjän toimintaa jonkinlaisen rationaalisuuden näkökulmasta. Että tässä varmaan Venäjä haluaa halunnut Ukrainan markkinat itselleen. Että he eivät halua, että ne markkinat menetetään Euroopan unionin. Tai sitten he haluaa Krimin ja Itä-Ukrainan, koska siellä on kaasuesiintymiä, hiiliesiintymiä tai, niinku, ehkä, tai niinku strategiaa tai muuta. Mutta jos mietitään tätä Tucker Carlsonin haastattelua, minkä mä näen niin hyvänä tässä, on se, että nyt varmaan länsimainen yleisö ymmärtää, että tässä on paljon vahvempana tämä historiallis-psykologinen aspekti. Ja se on semmoinen asia, mitä me ei pystytä muuttamaan. Putin on tehnyt päätöksen, että hän ajattelee oikeasti tällä tavalla, mitkä vasta ei toimi. Ja vaikka hän väittäisi, että hän on valmis neuvottelemaan, niin eihän mun mielestä tämmöistä kuvaa antanut itsestään. Vaan päinvastoin oikea tapa toimia tämmöisen henkilön kanssa on vaan vakuuttaa hänet siitä, että jos hän jonkun asian tekee, niin sillä oikeasti on joku konkreettinen seuraus. Ja tästä ehkä hieman aasinsiltana, niin mun mielestä Suomi on siinä nyt esimerkiksi NATO-jäsenyyden aikana toiminut hyvin mallikkaasti, koska tämä on mun mielestä asia, minkä meidän esimerkiksi väistyvä presidentti Sauli Niinistö ymmärsi oikein hyvin. Hänhän ei ole hirveästi avannut sitä, että mitä hän viimeisellä tapaamisellaan Putinin kanssa sanoi, kun hän yllättää lenshäntä näkemään hieman ennen sodan alkua, lokakuussa 2021. Mutta nythän tiedetään, että Niinistöllä oli tiedustelutieto siitä, että Putin oikeasti on hyökkäämässä, ja hän uskoi siihen, että näin oikeasti tapahtuu. Mä voin hyvin kuvitella, että niinisto on katsonut Putinia silmiin ja sanonut, että jos sä hyökkäät, niin se tarkoittaa sitä, että mä vien Suomen NATOon. Ja se, että Suomi liittyy NATOon, ei tarkoita vaan sitä, että me ollaan muodollisesti NATOssa, vaan se tarkoittaa sitä, että myös tämä meidän koko erityissuhde Venäjään, kaikki tämä niin kuin suomettumisen historia, jälkisuomettumisen historia, niin se on semmoinen asia, mistä me irtaudutaan. Ja se tarkoittaa sitä, että siihen ei ole enää palaamista, että historian aikakausi päättyy. Ja Putin on varmaan tässä kohtaa sanonut, että okei, selvä, hänelle se Ukraina on Tärkeämpiä asia. Hmm. Tuossa tota, muistan, kun haastattelin Paavo Väyrystä, niin hän sanoi, että, että kun ei Suomen NATO-jäsenyys, se Venäjän hyökkäys sitä laukaisu, vaan se käynnistyi jo 21 syksyllä, niin varmaan hän viittasi justiin ehkä sitten tuohon itse samaan tapahtumaan. Ja tietenkin Väyrynä varmaan, tai olikin siis sitä mieltä, että se ei ollut hyvä asia, mutta hän ehkä niin kuin, Tosiaan se oli varmaan samalla linjalla sinun kanssa, että se saattoi hyvinkin olla just se sitten Niinisten tapaaminen jo, missä ne pyörät laitettiin pyörimään, eikä vasta se 22 kevään hyökkäys, mikä sitten taas julkisuudessa on ollut se NATO-prosessin alkamiskohta. Joo, ja y yksi siis vielä näitä nostoja niin, äh, ja kysymys myöskin, niin tämä EU-rooli ja siihen nimenomaan Ukrainan kontekstiin ja tämä historia, että voiko sieltä löytää mitään, tai mitä se voi ehkä kertoa meille, koska siis nythän on Ukrainaa myös alettu viemään Euroopan unioniin aika vahvasti. Ja mun mielestä aika rohkeastikin puhuttu sillä tosi julkisesti myöskin jopa NATO-jäsenyydeksi tulevaisuudessa Ukraina ja sitten myös EU-jäsenyydestä vielä ajankohtaisempana kuin se NATO, niin on sitten vaan miettinyt, että kuinka tietysti myös reilu tai järkevää tämä on Ukrainan laisten kannalta, että kun he on sotatilassa ja myöskin se maa on, eikö näin sisäisesti hyvin jakautunut. Ja mä oon vaan itse miettinyt, että onko tämä, että vaikka pitkän aikavälin tavoite olisi, että Ukraina tulisi Euroopan unioniin, niin onko tämä itse asiassa järkevä tapa toteuttaa sitä, että voiko tässä syntyy enemmän negatiivista mielikuvaa tai jonkinlaista jakautumista Ukrainan sisällä, jos tämä prosessia esimerkiksi lähdetään viemään sodan ollessa käynnissä. Että mitä ajatuksia sinulla herää tuosta Ukrainan nato jäsenyydet niin siis NATO kyllä ja myös EU. No ihan sillä, niin peruspsykologian näkökulmasta tietysti, että nyt käydään sotaa ja sota halutaan voittaa. Ja mikä se yksi niin kuin voitto voisi olla, mikä voisi olla se niin kuin helpotus sen jälkeen, niin se voisi olla se EU-jäsenyys ja NATO-jäsenyys. Vaikka se ei heti toteutus, niin kuin se todennäköisesti ei toteudu heti, niin se olisi kuitenkin sellainen niin kuin visio tulevaisuuteen, mikä toisi ihmisille optimismia. Hmm. Ja sehän on se, mistä tämä vallankumous alkoi 2014. Ukraina oli solmimassa ä, assosiaatiosopimuksen Euroopan unionin kanssa, mutta silloinen presidentti Janukovic päätti yhtäkkiä Putinin painostuksesta kieltäytyä tästä sopimuksesta. Ja tässä kohtaa ukrainalaiset ymmärsivät, että tämä on viimeinen hetki estää se kehitys Ukrainassa, mikä alkoi esimerkiksi valko jo 90-luvulla, mitä me ollaan aikaisemmassa jaksossa käsitelty. Ja siitä päästään sitten nykypäivään. Ja se, että mitä nämä jakolinjat voisivat olla, niin esimerkiksi tämä sota, tämä täysimittainen sota, niin mun on hyvin vaikea nähdä tämän jälkeen, että siellä niinku kukaan, edes Mariupolissa enää, hirveästi haluaisi olla Venäjän kanssa kimpassa, Jos ajatellaan niinku sitä, että Ukraina alueet palauttaa itselleen ja heille on sitten tämmöinen diili tarjolla, että pääset EU, ja niin pääset NATOon. Niin, sä et näe siinä sellaista riskiä, että se prosessi koettaisi jotenkin epäoikeudenmukaiseksi niin tai epädemokraattiseksi, että ikään kuin sodan varjolla, vaikka Ukraina siirtyisi Eurooppaan, että sä näet, että, tai, että siinä on hyvin vahva tuki, vaikka se tehtäisiin sodan varjolla. No tietysti jos miettii länsimaita, niin he on puhuneet tästä asiasta jo varmaan 15 vuotta yli, että he haluaisivat jossain vaiheessa Ukrainan NATOon, jossain vaiheessa Ukrainan EU-hun. Ja tästähän puhu, puhuttiin jo 90-luvulla, jos miettii vaikka Zbigniew Brzezinski, joka kirjoitti tämmöisen Grand Chessboard, mitä pidetään yleensä kansainvälisten suhteiden opaskirjana. Niin siinä hän puhui just, että saataisiin tämmöinen neljän eurooppalaisen valtion akseli, eli Ranska, Saksa, Puola, Ukraina, jonka niin kuin ympärille rakennettaisiin eurooppalainen turvallisuusjärjestys ja myös sitten oikeastaan niin kuin talous, taloussuhteet ja Tämähän on sitten taas se, mitä, mitä Venäjä on pyrkinyt estämään viimeiseen asti ja pyrkii nyt tällä sodalla estämään, ettei synny tämmöistä ketjua. Aivan, aivan. Mutta vielä, no mikä ajatus heräsi myös siis Euroopan roolista, kun katsoi se haastelun, niin tämä vahvistui oikeastaan ajatus, että, ja mikä oli siinä asetelmassa tietenkin, että yhdysvaltalainen toimittaja haastelee Venäjän presidenttiä ja koko maa katsoo, että onhan asetelmanakin, tai edustaa semmoista uuden tän journalismin ja teknologian ja tämmöisen alustojen kehitystä. Ja sitten kun se vielä tapahtuu perinteisen ulkopuolella. Ja ne ikään kuin intressisuhteet siinä, että joo, Carson on tavallaan Yhdysvaltain tunnetuin toimittajakasvu, mutta samaan aikaan sitten taas nyt valtamedia on eri puolelta tässä kuin Carson, jos miettii vaikka Yhdysvaltain sisäpolitiikkaa, niin iso osa tämmöisestä ikään kuin valtamediassa, mistä meidänkin Yhdysvaltain uutiset tulee, niin on sitten taas sitä demokratipuolta. Ja sitten hän haastelee Venäjän presidenttiä, niin mulla tuli vaan se olo siis, että miten siinä myös millaisen sävyn puhuttiin Euroopasta, niin että kyllä nyt nimenomaan mitä Euroopan kantasta hän on aika vahvasti keskittynyt oman puolustuksen nostamiseen ja tämmöiseen omaan kyvykkyyden. Ja sitten kun tiedetään, että mitä myöskin Trump on sanonut kommentteja, tietenkin esimerkiksi näe, että jos Eurooppa ei nostaisi tai Euroopan maat saa tätä Naton puolustusbudjettivelvoitetta 2 prosenttia BKT täyteen, niin sitten siinä tapauksessa emme niin puolustaisi. Ja jopa, jopa heitti näin, että toivoisin jopa, että Venäjä siinä tapauksessa niin tekisi jotain. Niin, vaan se ajatus, että kyllä Euroopan nyt varmaan kannattaa tässä kansoittaa ottaa aika paljon omaa johtajuutta, eikä jäädä vaan Yhdysvaltain liittolaiseksi. Kyllä, ja niin kuin mä sanoin alussa, niin mä Luulen vahvasti, että siellä jonkinlainen viesti on välitetty sitten haastattelun jälkeen Carlsonin kautta Trumpille ja häntä lähellä oleville republikaaneille, koska heti perään tuli tämä Trumpin kannatto. Mm. Sen jälkeen ylähuone ilmoitti Yhdysvalloissa, että se meneekin nyt pariksi viikoksi lomalle, että se ei tule käsittelemään tätä Ukraina-tukipakettia ollenkaan. Ja jos ajattelee Putinin näkökulmasta, niin okei, okay, Carlson ehkä tällä hetkellä Häntä voi pitää tämmöisenä vaihtoehtomedian edustajana. Mutta hiljattain Trump kuitenkin oli presidentti. Mm. Ja joissain skenaarioissa puhuttiin jopa, että Carlson voisi olla hänen varapresidenttinsä. Ja Putinhan laskee tällä hetkellä sen varaa, että Trump voittaa nyt tänä syksynä Yhdysvaltain presidentin presidentinvaalit. Ja olisi valmis jonkinlaiseen diiliin, mikä tehtäisi eurooppalaisten päiden yli. Eli olisi tällainen uusi, uusi jaltan sopimus tai uusi, uusi Molotov-Rippentrop-sopimus. Ja nyt tässä niin on puoli vuotta eurooppalaisella aikaa valmistautua siihen. Ja valmistautua siihen, että Venäjä voi tässä skenaariossa ihan oikeasti kokeilla myös Naton, Naton viidettä artiklaa. Hmm. Jos näin kävisi, niin olisiko se ihan sattumanvarasta, mihin se kokeilu tulisi vai? No siinä mainittiin, tai Karson siis kysyi tästä Puolesta ja Latviasta, mutta onko siinä mitään? Oliko se vain sattumanvarainen kysymys sun tulkinnan mukaan, että nämä maat valittiin siihen? No ne on ne, mistä, Putin ja Venäjän propaganda jatkuvasti puhuu ihan avoimesti, että te olette seuraavina, ja josta on oikeastaan puhuttu koko 2000 luku. Ja se, mikä niin ja nykytilanteessa häiritsee, on se, että esimerkiksi Baltian maat ja Puola on tämän Naton viiden artiklan piirissä. Jos ne ei olisi, niin Itäviroon olisi ihan hyvin voinut perustaa jonkunlaisen Narvan kansantasavallan, mitä itse asiassa yritettiin 90-luvulla jo. Vastaavasti Latviassa olisi jonkun tämmöinen Väinän linnan kansantasavalta. Ja kun tutkitaan, vaikka jos palataan tuohon mun graduaiheeseen, niin siellä on näitä ihan samoja naamoja ollut 90-luvulla äh, organisoimassa venäjämielisiä protesteja, joita sitten myöhemmin ilmestyi esimerkiksi tuonne Donbassiin vuonna 2014. Ja nyt tietysti myös Puola, niin Puolahan on tällä alueella perinteisesti yksi Yhdysvaltain läheisimpiä liittolaismaita. Ja nyt esimerkiksi Trumpin viime presidenttikaudella oli sellainen tilanne, että siellä oli myös, sanotaanko Trumpille, hyvin myötämielinen hallitus, oli tämä kansalliskonservatiivihallitus. Mutta kun Puolassa on nyt selkeästi liberaalimpi hallitus, niin jos ajatellaan, että Trump nousisi tässä kohtaa Yhdysvaltain presidentiksi, niin tältä pohjalta voisi hyvin pelata jo etukäteen Yhdysvaltoja ja Puolaa myös toisiaan vastaan. Niin, nyt se on tämä Donald Tusk. kyllä. Tusk, joo, pääministeri. Niin. Joo, kyllä se on mielenkiintoinen. Ei, ehkä musta tuntuu, että nyt me alkaa olla aika hyvä paketti. Tuleeko sinulla vielä? Tietenkin voisi sieltä muutakin nostaa sieltä haastattelusta, mutta musta tuntuu, että ehkä ei palata niin historiallisiin yhteyskohtiin enää. Tuleeko sinulla vielä mieleen jotain, mitä haluaisi tästä teemasta nostaa? No voi muuta sanoa kuin sen, että meillä on aika jännittävä vuosi on tässä edessä. No joo, todellakin. Kiitos haastattelusta Toni Stenström. Kiitos. Yes.